iltasadun. Luen hiljaa, koska Tuomo nukkuu jo. Ja teidänkin pitäisi olla jo nukkumassa. Mies, joka luuli olevansa kuollut. Olipa kerran mies, joka pelkäsi sairastumista hyvin paljon. Ennen kaikkea hän kuitenkin pelkäsi päivää, jona kuolema saapuisi. Eräänä päivänä hän sattui muiden hullujen ajatustensa ohella ajattelemaan, että hän oli ehkä kuollut. Silloin hän kysyi vaimoltaan. Kerrohan vaimo, en kai minä ole kuollut. Vaimo nauroi ja käski miestä koskettamaan käsiään ja jalkojaan. Huomaatkos, ne ovat lämpimät. No niin, sen pitäisi kertoa, että olet elossa. Jos olisit kuollut, kätesi ja jalkasi olisivat kylmät. Mies piti vastausta hyvin järkevänä ja rauhoittui. Muutamaa viikkoa myöhemmin, eräänä lumisateisena päivänä, mies oli metsässä hakkaamassa polttopuita. Kun hän saapui metsään, hän riisui käsineensä ja alkoi hakata runkoja kirveellä. Ajattelematta hän nosti käteensä otsalleen ja huomasi sen olevan kylmä. Hän muisti, mitä hänen puolisonsa oli sanonut. Riisoi kenkänsä ja sukkansa ja havaitsi kauhuissaan, että myös hänen jalkansa olivat kylmät. Sillä hetkellä hänellä ei ollut asiasta enää mitään epäilystä. Hän tajusi olevansa kuollut. Ei ole hyvä, että kuollut kuljeskelee hakkaamassa puita, hän sanoi. Niinpä hän jätti kirveen muuliinsa viereen ja kävi liikkumattomana makaamaan kylmään maahan, kädet ristissä rinnan päällä ja silmät kiinni. Kun hän oli maannut maassa vähän aikaa, lauma villikoiria lähestyi satulalaukkuja, joissa hän säilytti ruokavarojaan. Nähdessään, ettei mikään estänyt niitä, ne repivät satulalaukut ja ahmivat kaiken, minkä hän oli niihin pakannut. Mies ajatteli, onneksi olen kuollut. Jollen olisi, ajaisin ne potkien pois. Lauma jatkoi nuuskimista ja huomasi puuhun kiintetyn muulin. Se oli helppo saalis villikoirien tereville hampaille. Muuli parkui ja potki, mutta mies vain ajatteli, että olisi puolustanut sitä mielellään, mutta ei kuitenkaan voinut, koska oli kuollut. Muutaman minuutin kuluttua villikoirat olivat tehneet selvää muulista, ja niin vain muutama villikoira jatkoi luiden kaluamista. Kyltymätön lauma jatkoi paikan ympärillä kiertelemistä. Ei kulunut kauaakaan, kun yksi villikoirista tunsi miehen hajun. Se katsoi ympärilleen ja näki halonhakkaajan makaavan liikkumattomana maassa. Se lähestyi miestä hitaasti, hyvin hitaasti, sillä ihmiset olivat sen mielestä hyvin vaarallisia ja petollisia olentoja. Muutaman hetken kuluttua kaikki villikoirat kiersivät miestä kuolakidasta valuen. Nyt ne tulevat syömään minut, mies ajatteli. Ellen olisi kuollut, tilanne olisi toinen. Villikoirat lähestyivät ja nähdessään hänen liikkumattomuutensa söivät hänet. Sen